Sä et ole todennäköisesti koskaan kuullut tästä näppäimistä merkistä, mutta tämän videon aikana me tehdään siihen muutos. Tää merkki on Akko ja ne on lähettänyt mulle niiden uusimman pelinäppäimistä. Eli tää video on kaupallisessa yhteistyössä Akon kanssa. Mä en ole ihan varma minkä näköinen tää näppäimistö on, muuta kuin että se pitäisi sopia tohon mun setuppiin ja varsinkin tää paketin paino on aika hämmentävä. Tää painaa ihan törkeästi, joten aika mielenkiintoista odotan, että mitä täältä paljastuu kohta kun availlaan. Mut ei mitään, mennään vaan suoraan unboxingin pariin. Monsgeek M1V5 on siis näppäimistön nimi, ja tää on 5. versio Akon suosituimmasta M1-näppäimistöstä. Tää julkaistiin äsken ja on nyt ennakkomyynnissä. M1 on langaton, ja siitä löytyy sekä Wi-Fi että Bluetooth-tuki. Voit yhdistää tän samanaikaisesti jopa 5 laitteeseen. Tää täysalumiinirunko on ihan sairaan painava. Paketista tulee itse näppäimistön lisäksi valtava läjä ekstra näppäinhattuja, joilla saat kustomoitua tän just sulle sopivaksi. Kytkin vaihtoehtoja on myös useampi. Itellä on Akko V3 Piano Pro. Ekstra kytkimiä tulee myös mukana sekä spessunäppäinten, kuten välilyönnin vakaajia. Ja totta kai myös tulee näppäinhattujen ja kytkinten irrotustyökalut sekä USB-C-kaapeli ja langaton vastaanotin. Jos ihmettelet muuten tätä layouttia, niin tää on suoraan paketista Saksan näppäinasettelulla. Mut sen takia tästä tulee läjä näitä ekstra näppäimiä ja saadaan vaihdettua Nordic näppäinasetteluun. ISO-näppäinasettelun tuki on siis ehdottoman tärkeä, että se löytyy. Asia, mikä pistää heti silmään, on kuinka tässä rungossa ei ole yhtäkään nappulaa tai edes näkyviä ruuvipaikkoja. Tän saa meinaan auki ilman työkaluja. Irrotetaan vaan eka tää rulla ja sitten työnnetään runko irti. Tässä näkyy nuo kiinnitykset. Näin on siis toteutettu todella puhdas ja tyylikäs design. Tässä sisällä näkyy sitten vaimennuskerros sekä gasket mount, eli näppiksen piirilevy on irrallaan rungosta, joka helpottaa kustomointia sekä parantaa ääntä. Jotta taas mun kaltaisille aloitteleville näppishivistelijöille helpompaa, niin isoihin näppäimiin on asennettu valmiiksi vakaajat sekä tässä tulee vielä mukana toiset, jotta saat esimerkiksi tämän välilyönnin mahdollisimman tasaiseksi liikkuvuudelta. Saat siis säädetty jokaisen näppäimen tuntuman just itselle sopivaksi. Nyt on tila raivattu mun setupista, tohon mahtuu oikein hyvin toi näppäimistö, joten jaksankohan mä nostaa sitä. On niin painava. Ja täältä. Uuteen kotiin. Tosissaan kun mulla on toi reikä tossa, niin mä mietin tuota johtoa tälle näppikselle. Vedäks mä sen siitä läpi vai pitäisikö se vaan vetää tästä tonne noin. Tästä tuli niin hieno se johto kyllä messissä, että musta tuntuu, että me halutaan kyllä vetää se tosta tonne, joten hoidetaan se saman tien. Eihän me nyt näin hienoa kaapelia haluta jättää tonne pakettiin, koska tähän tarvitsee sitten pienemmän, mikä mahtuu tonne. Menee tosta alas. Mä en tiedä, tulee sitä jäämään näin, mutta katsotaan sitä sitten myöhemmin. Mut nyt katsotaan vielä, että se menee mahdollisimman lähelle noita piuhoja, ettei niitä. No ei niitä ainakaan tästä kuvakulmasta erota. Näin päin. Ja sit sieltä vaan. Kävisikö meillä hyvä tuuri, se putoo sieltä heti? Ei se kyllä ole, ei tietenkään. Mennään pöydän alle. Te ette näe, mutta kuulette mun jäppäyksen. Ja täällä yhdistää tohon mun USB-hubiin täällä pöydän alla. Niin siellä lähti heti valot päälle. Ja tosiaan ohjeesta piti tarkistaa, että miten tää oikein käynnistetään. Kokeillaan eka langallista. Silloin meidän pitää painaa funktio ja U-kirjailija. F-U. Ja nyt sen pitäisi. Nyt se toimii tuolla. Ai että kun on siistin näköinen kyllä tää. Mutta mitäs sitten meidän valaistusefektit? Täältä lunttasin, että funktio ja delete saadaan vaihdettua. Okei, tää on makea. Ja sitten varmaan funktio näistä saadaan. Eikö se nopeammaksi vai hitaammaksi? Sitten täällä on tää perus sade-efekti. Tää on yksi mun lemppareista kyllä. Tässä mallissa kanssa on 30% kirkkaammat ledit kuin edeltäjissä, ja sen kyllä huomaa, nämä on todella kirkkaat tuolta väleistä. On tyylikäs, ai että. Tehdään vielä nopea äänitestiä, kokeillaan itse asiassa kirjoittaa tässä samalla. Mä en osaa täysin kirjoittaa kymmenysjärjestelmää, mutta ei anneta sen haittaa. Tää. Ainoa mitä voi sanoa, että tää kuulostaa todella hyvältä ja tällä on aika erittäin hyvä kirjoittaa myöskin. Siis tää volyyminäppäin, tää on niin kätevä. Plus, tän voi myöskin ohjelmoida tekemään vaikka mitä muutakin hommaa. Eli todella kätevä näppäin. Nyt totta kai kokeillaan vielä tätä pelatessa. No niin, ja sitten kun mennään testailemaan uutta
uutta junaa. Mimmosta on käyttää tätä näppäimistöä? Katsotaan. Otetaan ovi. Noniin. Herra jumala, näppäillä on niin pitkä aika. Äkkiä karku. Okei, tää kyllä pysyy messissä oikein hyvin. Tää pitäisi olla vähän vinos vielä, mutta muuten ei mitään ongelmaa. Oi. Ja nyt kun päästiin tuon CS-maailmaan, niin testaa langattomana, millaista tää on pelaa tällä näppäimistöllä. Pysyykö se ja tuleeko viivettä? Kun tässä on, niin on näkyvillä virtanäppäintä, se on itse asiassa täällä Caps Lockin alla. Se on toi noin. Ylös tarkoittaa, että se on langaton Mac-moodissa ja alas tarkoittaa, että se on langaton Windows-moodissa. Eli tökkästään on se noin ja nyt se on langaton Windows-moodissa. Sitten funktio ja Y, niin saadaan sitä tänne toimimaan. Ja taas mennään sinne samaan, missä oltiin äsken. Niin akkukesto 8000 mAh on kyllä todella paljon, eli ei mitään eroa. Vähän niin kuin mä kelasinkin. Eikö se kanava? Ei ihan osunut. Joo, eikä tää ollut tässä, ei tää kyllä osunut yhtään, mutta ei tuu yhtään viivettä. Todella hyvin pelaa. Ei mitään eroa tohon langalliseen, mikä on just se mitä me halutaan. Eli tää voisi olla tässä ihan vaan tälleen näin pöydällä. Tähän video loppuu vielä vähän mun yleisiä fiiliksiä tästä näppäimistöstä. Ensinnäkin laatu yllätti mut todella paljon. Tää on niin siisti ulkonäöltään ja sillä miltä se tuntuu käytössä ja näin edelleen. Mä myöskin tykkään itse tästä kytkimestä todella paljon ja en tiedä tuunko tätä niinku kustomoa silleen mitä tästä pystyy, mutta se on kiva, että siihen on vaihtoehto. Se mistä mä mietin on noin näppäimet, että haluanko mä tähän joku siistit näppäinhatut. Tuolla Akolla meinaa heidän nettisivuilla ihan valtava määrä kaiken maailman siistejä eri väriä. Et jos mä kyllästyn tähän perusmustaan ja harmaaseen, niin voi olla, että sieltä tsekkaa joku siisti, mitä kaikki löytyy. Tuota täyttä akkukestoa mä en vielä ole ehtinyt testaamaan, mutta kyllä se aika pitkään ainakin tässä muutaman päivän aikana toiminut. Jos mitäs heittää joku hinta-arvio tällaiselle näppäimistölle, niin kyllä mä sanoisin, että 250 tai 300, mutta tää maksaa itse asiassa alle 200 euroa. Tarkka hinta on 189 euroa, ja sä voit vielä jopa siitä saada 10% alennusta koodilla Miiko10. Ja siitä kans plussaa, että tässä ei tule toimituskuluja. Eli 0 euroa tulee lisää tohon siitä, että se toimitetaan sulle. Oikeastaan ainoa miinus, mitä mä oon tähän mennessä keksinyt, oli se, että toi näppäin layoutti oli Saksan asettelulla. Ja se pitää itse vaihtaa tuohon Nordic layouttiin. Mutta jos sä joka tapauksessa suunnittelet toisen näppäinhattusetin ostamista, niin tällähän ei ole mitään väliä. Linkki Akon sivuille sekä tähän Onsgeek M1 näppäimistöön löytyy videon kuvauksesta, joten käy ihmeessä tutustumassa niiden valikoimaan ja tsekkaa, mitä kaikkea siistiä sieltä löytyy. Iso kiitos vielä Akolle, että lähditte mulle tän näppäimistä. Tykkää videosta jos pidit ja tilaa kanava, näet lisää huippusisältöä. Ei mitään, me nähdään seuraavalla videolla. Moi moi!